Oota. No niin, nyt tää lähti. Jee. Ja ottaa Mä en näe tuosta. vielä mitään sitä. No niin. Jee, nyt ne. Hei, vähän siisti. Eikö Mikä? se yhtään pätkittää kuva? Vähän mukaan siistin näköinen. No niin, lähtee. Oota, kun mulla tökkii. Ootelkaa. Oota. Mistä? Nyt mulla ei pätki. Mä otan äänet tosta pois, oota. Niin kannattaa. Mä otan puuta täältä. Joo, mä katon. Tän näyttää niin siistin näköisen se olla. Lol, mä en voi hakata puuta, kun mä en oo OP. En mä. En mäkään. Vittu. Oota. Vähän lähtee hyvin kyllä puuta tästä irti. Joo. Kattokaa, mä hakkaan puuta. Anuat. Zero default. Onko mullakin kohta Oota, default? no niin, kaatapa nittelyä. Mä hakkaan puuta. Lol, ei toimi. Hei. Kattokaa striimi. No. No okei. OP Zero. OP Oskui. OP 319. Noin. Jee. No niin, nyt tää alkaa vihdoin. Ei vielä. No, saatte aloittaa. Tuu jo tänne takaisin. No kun mä vahingossa katson mammaa. Mä tässä otan jo puuta itse. No arvaa mitä mä teen. No. Hei Antti, teikö sä talon vai? Mä lähden ainakin kaivamaan itse. Vois tehdä niinku, mä tykkään kerran singleplayerista puuhun tekee talo. No ei nyt. Kato, siellä on- Rakennetaan oikein. Mä voisin aluksi tehdä se paikka. Sitten voitais tehdä jotakin hienompaa. Jee, 2 omenaa. Lailla näyttää siistiltä nuo oksat, kun ne heiluu tuosta. No niin, istutapa Ei. lisää. Minecraft kaatui. No, It ran out of memory. No, sulla tulee aina tommonen. no mitä, pidät sitä modia päällä. Laita render distance pienemmälle. Niin, no sehän on ihan mahdollista. Tehdäänpä niin. Render distance short. Noin. Nyt pitäis pyöriä vähän paremmin. Toivotaanpa niin. Minä menen heti maan alle. Mä uskotuin sun mukaan, mutta mistä sä meet? Jostakin. Oota, mä hakkaan itselle hirveänä puuta, niin on hyvällä maalla. No, te voitte rakentaa talo Antin kanssa, niin me voidaan tehdä tämä kaivosoperaatio. Okei. Te olette parhaita tekemään taloa, niin voi Minä olen. Niin, Toni on. kuitenkin. Niin, Antti. Läks Minulla on kuule hakku, niin minä hakkaan. Eikö siis kirves, niin minä hakkaan tämän puun. Minäkin teen. Mä voisin crafting table. Tuossa on. Toni jotakin. Jaa, siihen. Minun puut! Minun lankut! Crafting-täppile. Siihenkö te rakennatte talo? Miksei me mentäis etsiä jonnekin pitemmälle tähän spawnille, ei kannata tehdä vielä talo. No kannattaahan se just tähän tehdä. Eikö siis kato niinku kauempana niinku vuoden päälle voitais tehdä. Se siistimpi. No tehdään vaikka tehdään spawnitalo, niin sinne ettei, jos spawnaa, niin ei heti joku monsteri tapahdu. Tehdään tähän meidän ensimmäinen talo ja sitten liikutaan jo niin edes. Mä voisin ruveta metsuriksi ja Toni voisi olla talonrakentaja ja te Joo. voisitte Sä olla... oot metähoitaja, mä annan sulle saplings. Joo, mä just ajattelin, että mulla on näitä ihan kauheasti. Au. Mä menen istu. Hampaat Takahan mennä tippu lähtee 2. rikki. No niin, nyt on kyllä puuta ehkä pikkusen. Ympäröi se Teipä. vettä sitten tuolla nui fensel. Joo. Mitä? Pistä mikki kiinni. No joo. Ootahan vähän. Lol. Mihinkähän se ei. Hei, täällä on lumipaikka, miksei me mennä sinne? Niin, voidaan me mennäkin kohta. Täällä on luola, mä teen äkkiä hakuun ja lähden sinne. Mulla on itellä hakko. Mulla ei vielä. Tesero. Ei Vahostaan noin lähelle syvä. taloa. Osku, älä vielä mene. Tän on ihan sun. Loistoinen.
Pistä crafting table. No niin hyvä. Mä hakkaan tälle 3 puuta. Crafting. Eikö siis 3 kiveä lailla? Mä hakkasin jo. Mä en vielä. Ota saa nuo ironit, mä menen syvemmälle. Tehdään meille näistä ironeista hakut. Oho, mä nakkasin oma hakkuun. Mä käyn etsimässä, jos teillä olisi koalia. Joo, täällä on ihan sairaasti koalia. Oho. Ja täällä on Mä hakkaan vesivirta. nuo ironit. Tänne olisi hyvä rakentaa talo. Niinpä. Tuuppa Mä otan kattoo nämä tänne. ironit. Joo, tulkaapa kattoo nyt syvemmälle. Tuo siisti niin päin täällä. Nää. Noin. Joo. No, No jaa. no mitä nojaa? Vähän nätti vaan. Toni, Korvilman. Toni, miksi tässä käväs Endermani tässä? No Oot koska sä- joku Enderman mennyt tohon auringonvaloon tai jotain. Mä hakkaan sitä saplin sillä päähän. Hakkaa sä Tästä se oven mulle. kiinni, kun oven. Hei kato, tuossa on Enderman. Hienoa, se Varo- pitelee graveeli. Tule. Kaksi Apua. zombia. Mä lähtin pakkoon sieltä. Mä käyn rakentamassa itselle mieka. Tai oikeastaan tekemässä. Ei. Sero, anna puut. Mä kuolen. Koska mä teen äkkiä sulle miekon. Spavni onneksi. Täh? Mitä tekit? Kautta spavni. Täällä. Vähäs. Missäköhän se on? Ai, Mä menen, Mä te- hei, onko, Osku, onks sulla kivi? kiveä on, Anna mulle mutta 3. vaan 4. 3. Mä teen itelle kilvin. Ui. Mulla on 14 Iron Man. Ammatkaapa niitä, niin, koaleja. On jo. Niin Hieno. tuolla. Hyvä, tee soihtui. Aamulla lagintaa. Ollut. Ihan niinku ennen tän kanssa. Yö tulee. Mitä väliä? Se Kaivoksessa olisi koko ajan yö. justiin riitti uuniin tavarat. Löytäänkö me tuolla luolassa? Joo, mä oon kaivamassa siellä koko... Joo, ota piettuuta mukaan. Mä hakkaan vielä puita. Vähäs. Joo. Mä otan Hankin, voitko tuoda tänne leirille kiveä? ei oo ennen. Ei oo. Mä menen kaivokseen itse ainoastaan. Mä oon täällä. Mä hakkaan itelle... Ettikää jostain... Ootteko löytänyt dungia nyt? Ei. No ei mennyt vielä. Tietenkin. Kuitenkin se olisi siistiä, jos Onko löytäis. niitä muuten ennen, kun mä en oo löytänyt niitä Niin pitkään? mäkään en oo No oikeasti. mulla on singleplayerissa silleen, että jos mä kävelen pikkasen mun yhteen luolaan, niin siellä on avoin dungeon. Siis miten siellä niinku... Mäkään en oo löytänyt. Onko niitä edes ennen? On niitä. No, sun pitää etsiä niitä semmosilla palloilla. Eikö siis mitä dungaa ne tarkoitat? Normit, vanha-aikaisia. Niin, no on niitä vielä. Joo, Toni, mä löysin aika paljon puuta ja mä tuun nyt. Mä menen tarvisin taloon. vähän Ja niitä itse- soihtuja. Mistä? Voitko Missä nää niitä hommata soihtuja on? pölkkyjä? Justiin riittää. Että sais vähän... Mulla oli puoli HP:tä jäänyt. Just. Mä tappelin. Vähän. Ei muuta, mulla on sulle miekka. Jos Enderman Ei mulla sulla on ole. vastaan, niin hakatkaa sen jalkoja. Joo. Mitä se auttaa? Se ei teleporttaa niin usein. Niin on se hyvä. Mä löysin ironia pikku. Mä kyllä... Miksi mä sain ovia hirveesti? Täällä on lisää ironia. Lol. Toni, annoit sä mulle ovia? Oota. Mun pitää ehkä poistaa yksi plugin. Lisää ironia. Mikä plugini se on? Ovi. Voxeldorp. Missä niitä soihtuja on? Osku. Onko Toni sulla Kysy koalia? Jonilta. Mulla on Toni OP:ita. Niin, me voidaan aukaista ihan mikä ovi tahansa. Ei kun tarkoita Voxeldorpia. Otahan Eli? hetki.
Siis mikä voxel on. Vittu saatana. Täällä ei ole enää ironia, täällä on koali. Mä kannan koali. Osku, Mitä? Osku, tuu takaisin ja tuo niitä soihtuja. Oota, mä tuun täältä vähän. Olisiko mä voin viedä niille soistuja? Joo. Niin kaivos Ja saa. varo sitten, et kuoli. Tuu tänne talolle. Mä voin tuoda teille miekatkin. Mä hakkaan äkkiä kiveä ihan pikkusen. Hakkaahan paljon sitä. Onko teillä paljon kiviä? Ei oo vielä. Mä teen puun kanssa. Tai no hakkaan tätä. Sulla on jo se. Zero nyt aukesti se ovi. Right clickillä. Auki se. Noin ja... Ui saakeli tuolla spider jokkee. Toni, miksi mä saan koko ajan noin ovia? Kuka mulle antaa ovia? Se on... Oota. Miksi Toni tuo maailma näyttää sulla niin valoisalta kuin yölläkin? Pitäis topata. Koska mä oon laittanut tuon nui brightiksi. Eli? Silleen vammaisesti. No niin, laita takas. Mä poistin Mitä te voxelin. siellä puhutte? Mitä? Mitä te siellä puhutte? Minkälaista? Onko joko? Mä menen mun Rockcraftiin sille väliin hakkaan maata. No lol. Saat. Kiva. Vois huutaa chatissa, se auttaa ihan No hirveän. niin, nyt tulkaa. Kävin tosi nopea kyllä mun Rockcraftissa. No niin, Tuleeko Niitä sulla soi. ne No niin, Joni niitä soi, jos pystyy. joo, tulee. Jaksaa muu. Toivottavasti tässä ei oo World Edition. Tietenkin. No ei onneksi. Tuossa vähän soistui. Ottakaa lisää. Tuossa on hiili. Sitten ota tuossa on mukulla kivi. Jee, hyvä. Mäkkös, Oota, nyt mä pois. yritän ottaa. Me pois. Kun mä en Se saa. spideri tuli sisälle. En saa näitä. Tulee Mä ikkunasta otin spider. ne hakkaa se spider. Ulos täältä. Jee, Ei. mä sain teille ongen. On mulla on huono yksi. Pitää vähän... Mä tein teille ongen. Onko mulla on steamikin päällä? Mä lopetan sen. Mä tiedän. Se. Kattokaapa sitä striimiä, vitsi miten hyvältä tää näyttää tää peli. Miksi siellä on niin valoisaa? No, koska torchit. Pihalla nämä torchit on ihan pirun valokkaita, mutta sitten täällä sisällä niin nää on ihan tämmösiä. No joo, mulla on vaan yksi tortsi. Anna mulle tortsia. Mä antoin teille koaleakin, saatte siitä tehdä. Omena. Anna mulle koala. Osku, tässä on toinenkin puoli tässä kaivoksessa, eiku ei oo? Niin, en mä tiedä. Ei. Mutta Santeri saa olohuoneen telkkari ja No niin, antoiko sä? niin tämä 3D-telkkari. Aha, meillä on. Antoiko sä? Teillä vankin on 3D. Kato koalia. Oho. Ai, täällä on sitä feikkilunta, josta tuo tämmösen kuoppaan. Lol. Ei, se on vammasta. Mitäkään mä olin taaskaan tekemässä? Pelottavaa jostain jossakin. Eiku... Mä lähden tappelemaan Sä tuon oot. päästä. Tästä ei seurata hyvä. Mä etin rotkoa yöllä, vähän siisti. Mä kuolin varmasti tänne, mutta väliäkö häntä. Minä näin talon. Mä löysin lampaita, niin mä tein tätä villaa. Hakkaa kolme tai sitten hommaa sitä semmonen... Skeletoni ovella varaa. Kuole skeletoni. Skeletoni. On. Ei puolihauki. Jahas, Creeperi on täällä mun kanssa apaajilla. Meidän pitää... Kuole. Joo, hiekka. Nyt on rautaakin tarpeeksi täällä. Täällä on ruokaa, eli bossia. Paljon sun. Lol, mistä nää noin paljon ironia? Kaivos. Niin, siellä oli ihan sairaasti iron. Ikinä ite löydä noin hirveästi. Jaetaanko me ne ironit? Totta kai, tää on koop. Hei, kun mä rakennan kuule oman talon ainakin piiloa ja pieni ironi itellä. Noin. Mä kävin metsästämässä. Metsurille iron kirves. Ei Iron kirveitä. No. Vielä. Ei vielä. Niin, meillä pitää olla ihan kunnolla Iron. Creeperi tulee vastaan, ihana se raja. No niin, miksi mä voi hakata näitä? Mitä? No, Mä en voi vissiin hakata mitään, vaan tullut koitapa uudestaan. No niin. Spideri tulee kimppuun. Osku. Tarvitaan apua.
Oho. skeleton. No ei oo kuule kun vaan puoli HP. Ootelkaa, mun hätyy Oota. käydä. Paljon sä tarvitset ruokaa? No, jonkun verran. Mun pitää käydä pois. Joo. Mä kotusti sitten skyppeen takas. Nyt ootellaan. Mä äkkiä Tapanko mä tanskelen täällä ulkona? Joo, sitä mä vähän kysynytkin. Mä kuolin kyllä itse tähän skelle. En kuollutkaan, jes. Lasia tehdään, mä tarvitsen ruokaa. Joni, kato. Mitä? Ota tämä. Ihanaa. Mä kuolen. Mä tekin itellekin tuo. Mä laitan nää lasit tänne. Mä kuolen. Mä kuolen. Mennään aina kyykkyyn. Enää kaksi. Mitä saa blingejä? Olla. Mä tarvitsen. Enää yksi tosiaan, sitten minä saan paistaa itselleni ruokaa. En mä tarvitse noita sappinsseja. Voisi vaikka Tarvii. sulkea ton Steamin. Lopeta sitä ja... Ihan. Hei, Antti. Pitää katsoa. Hei, Mä onko ne lasit? Mä rakensin tuo jo. Jaa, okei. Let's zero. Mä kutsun jo. Ei tarvitse. Ennen. Mennään kaivamaan. Ai. Antti, sä Vau. kuulut Anna huonosti. mä yhden. Mä saan yhden tuosta. Et ota vielä. Eiku ota vaan mä en syö mädäntynyttä lihaa mieluummin. Nom. Kiitos. No, Aamu tulee, jee! herkullista mädäntynyttä lihaa. Mä lähden kaivoksi. Hei, Mä meillä on täällä- kaivos. Siis niinku meidän oma Tai sisäkaivos. oikeastaan oli kaivos. Se on tyhjä nyt, niin lähdetään etsiä uusi. No hei, täällä on tämmönen, johon te saatte kaivaa itse. Ei jaksa kaivaa itse. Mitä? Se on tylsä. No tää on meidän pikkunen kivipaikka. Zombi! Kiitos mädäntyneestä. Täällä on feikkilunta. Hei kato, mä hyppään tästä pienestä reiistä. Niin siinä on feikkilunta. Näyttää ihan vammaiselta, kun putoaa feikkelumme. Tulee sulla? aamu nyt. Onko nyt aamu jo? Oh. On. Vois tehdä feikkilumia näitä ansoja. Mä kyllä hakkaan nyt puuta koko päivä. Me Askun kanssa etsitään uutta kaivosta. Tuolla on vuorelta luola. Jossakin Huitsin Nevadassa ollut. Täällä on joku. No nyt mä voin josta, kun myrkytys lähti pois. Hei, täällä on possu. Ei täällä ole mitään tuolla. Se on joku läpimeno. Antti, tuohon hakkaa noita sun puitas. Mä koko ajan täällä hakkaan puuta. Tuolla on kasvu. Tuolla on luola. Se on varmaan aika pieni, katsotaan. Hei, Ihan Toni, voisitte mistä muutkin Jess- laittaa frapsit päälle. Vois. Miksi? Kuvaakko sä tonne? No mä striimaan nyt ja mä tallennan tämän sitten itelle. Pistäkö YouTube? No ehkä. Jee. Ihan. Kaikki on ihan onnellisia siellä. Ja pistät silleen Voitte niinku se katsoa muakin. Possuja, kiitos lihasta possut. Sitten samalla Possut vähän on- Possut on pihejä, ne ei anna ollenkaan lihaa. Mulle antaa kaikki. Mulle ei aina anna. Mä en vähän sanonut. Niin muuten nykyään pystyy Hei, laittamaan noita tuolla. arkkoja taas sen päällekkäin. Hei Osku, tänne. Täällä on syvä luola. Näyttää. Tortsi jo päälle. Tai sitten tää on dead end. Mä rakennan meille varastohuone. Pitää oikein hakata tästä kiveä, että pääsee tänne. Joo, tää on dead end. Eli? Luolan päättyminen. Mhm. Eli se ei johon mihinkään. Onkohan täällä toisella puolella mitään? Tuolla ei oo. Mä teen bone mealia. Joo. Joo, Mä sillä saan vois- sitä löydän koura. Sillä vois kasvattaa nuo puut nopeampaa. Sitten jos on kauhea pulaa puusta, kun mä oon hakannut kaikki. Kuole possu. No, me säästetään ehkä niitä maan alle, jos me jäähän hukkaan.
Eikö Muuten vittu? hauskaa asua luolassa. Luolamiehi. Kuulehmiä. Luolamies, se kaiken ties. Lol. Possui. Tie. No niin, onko sulla chestejä? On sulla vissi. No omassa, tuolla meidän talossa on. Joo, mä voisin viedä sille vähän puuta. Hirvenä possulihaa, 8 kappaletta. Tänään ei se ole kovin paljon, mutta tuolla Mulla on oli luola. lehmiä jonkun verran. Täällä on luola. Tänne luola. Kannattaa Äkkiä. muuten Missä sä lehmiä oot? kerätä, Täällä. koska niissä on ihan Sun lähellä. pirusti. Oota. Oota vähän sen, mä tein tätä puuta tässä. Missä sä oot nyt? Mä hakkaan Sä nämä voit panna possut. shiftin pohjaan Joo. ja sitten klikata kerran. Missä sä oot? Tuolla on possuja. Ei kun, kato vasemmalle. Mä oon täällä. Oikealla. Täällä. Takana. Pompin täällä. Tuolla. Täällä on luola. Santeri teki mulle myös kiinni. Lol. Aha. No lol. Me ollaan nytkin 20 minuuttia vielä etuajassa. No, Mistä? Joo. Koska mä vähän siirsin sitä aikaa. vaikka 12. Niin. Vois mennä kohta Super M sieltä jättää teille nää kaikki kamat ja kattoo samalla striimi. Niin teillä olisi yksi virallinen katsoja. Sä voisit muuten mennä katsomaan. Pitääpä katsoa, että... Mä en muuten katso nyt tästä. Vois pistää sen. Täällä on hirveä kokoinen luola. Olisiko muuten Täällä tän? on koalia. Ai muutetaan. Niin tänne asumaan. Ok. Ei kun tehkää sinne semmonen pikkunen leiri. No voitais tehdäkin. Mutta niinku tänne Mitä luo. täältä tämmöisestä jännestä luola? Siinähän ne luolat menee siihen tiettyyn suuntaan, niin sinne päin. Minne ne luolat meni, niin tästä maan pinnalta meni pidemmän. Menikö sä tuommoisissa, missä on laava? Täällä. Täällä on ihan hirveän kokoinen luola. Tuossa on laava. Ja siitä sen ihan takana. Ehe, meillä on 2000 Laava. vieverminuuttia. Ui! No arvaa paljon niillä joillakin muilla striimailla. Niin 5 miljoonaa. TRMPlläkin on päälle 2 miljoonaa. Ehkä nyt kumminkin. Se on nyt 1 miljoona kertaa suositumpi entä tämä. Mä menen tänne toiseen suuntaan. Mutta ei meitä mitkään TRMPt kiinnosti. Ne on ihan pöllejä. Niin demos kattamassa tätä striimiä. No niin joo. Eipä noita sitten oteta jengiin mukaan, kunhan hän haluaa. Se ihan... Kyllä TRMP. Tämä on iso paikka. Minecraft onkin iso paikka. No ehkä nyt kumminkin. 32 miljoonaa blokkia joka suunta. Paitsi ylöspäin ja alaspäin. Oho. Onko sitä niin paljon? Oh, Täälläkin on Dirt End. Olla. good end. Entä jos koittaisitte vähän kaivaa sieltä? Dirt. Ei jaksa. Me ollaan Täällä on laiska. jotain, mitä ei olla tutkittu. Mä Oi, creeperi! kuuluu vaan. Creeperistä. Se on se koko. Oikeesti se vakkoili ihan niinku jos paitoa. No niin, mä voisin tehdä itelle taloon. Dirt End täälläkin lol. Good end. Dirt End. Kattonut liikaa Minecraft-videoita. Saanut vaikutteita niistä ihan vaan liikaa. Ja tähänkö pitää pistää puita kasvamaan? Nukutaanko me Ei täällä? siihen. Kato, Oot. tästä lähtee tämmösiä niinku... Muutetaan muualle, tää on ihan huono talo. Ei täällä oo mitään. Semmonen, jos oli niin, semmonen tosi syvä paikka, niin... Ai! Ja täällä on tää teidän luola paikka. Mitä täältäkin on kaivettu? Kaikkiallahan me kaivetaan. Täälläkin on joku kyllä. Kumpi hyppää tuon? No lolo. Sillä on vettä, niin minä. Sillä oli kyllä jäätä tuossa kohta. Iron Man. Ironia VL yhä mukava. Ärsyttävää kun kestää niin kauan hakata. Ja pitää ottaa happea aina välillä. Niinpä. Iron Man. Mä Joo. käytän välillä ironia ja sitten lopuksi mä käytän tätä kivikirvestä.
Niin, eikö Mutta siis... mieti, kun Minecraftiin tulisi joku uusi Hei lehmi. joku mobi joku... Joo, niin tulisi joku semmonen sen nimi, jos Iron Man. On jo tullut. Mikä? Se on 12V08. Hei katoppa tätä yhtä vuorta täällä. Wow! Ja muuten me ollaan koko ajan niinku maalla, koska tää maakin on kiveä. Katoppa, hakkappa lunta jostakin kohtaa, niin tää on kiveä tässä. Tää on vähän niinku semmonen kohta, johon on iskenyt meteoriitti. Mennään tänne asumaan. Ai tonne ylös. Antti, ymmärrätkö nyt tätä näin Te portaat. kaavaa? Joo, vähän niinku joo. No niin siitä portaat ylöspäin. Ai! Oo. Kyllä velit tippuu niska. Voisi tehdä itelle armoreita. Mulla on lääkäri. Oikeastaan No mä. niin nyt tarvitaan... Onko sulla workbenchia? Ei oo. Teikkö sä voit tehdä? No teissä. Mä käyn hakkaamassa nuo lehmät tuolta. Käyttekö te sitten aina meidän täällä, tai no meidän kaikkien virallisissa beississä? Joo. Joo. Saatte sitten muuttaa meidän mukana, kunhan me lähtee jonnekin kauas. Me vielä tiedä, että missä te olette, mutta sen on aika vaikea päästä. Joo, onko me... Outa, haspaa. Tuolla vähän pätkii tuo ääni sulle. Ja haspaa, niin No niin, nyt kuuluu kunnolla. Kuuluu, että tää on spaavuurni. niin tuli. Mulla Niin, mutta nyt kuuluu. Tikkaat. mäkin joskus kuulin kauhean lakisesti kaikkia kanssa. Noin. 18 tikkaa. Oskullakin kuulin, no ei. Mullakin varmaan kuuluu silleen hei. Mulla on omena, mä voisin syödä, mulla on kauhean nälkä. Täällä on lisää lehmiä, mä käyn tapannut lisää lehmiä. Eipä tullut paljon eläimiä. Mulla... Ja tuolla on ihan sairaan siisti tuommoinen paikka. Toni muuten, joku voisi olla metsästäjä. Mä koko ajan tapaan lehmiä. Mutta en tuu sinne asti tuomaan lihaa. No tuo. Paljon Mä maksat. lähdin- No ei. Lol. Meidän beissi näyttää aika hyvältä. Täällä ei ole yhtään mitään eläimiä. Meidän lähettyminen. Täällä on Saatko jotain. set homeja näitä? Kyllä tässä on. Toni, jos jossain on joku paikka, missä on paljon joitain eläimiä ja tällaisia, niin meidän pitäisi tehdä siitä semmoinen alue, että siellä on voi metästämässä. No täällä on. Oho. Akku meni rikki. Mä voin tuoda sulle haku. Puuhaku. XD. En tarvi mitään kakkapuua. Eiku, mulla on jo kiviakku. Tännehän tulee hieno pikkumökki. Nyt kun päällystetään lattiaa. Toni, mitä näillä mustepusseilla tekee? Väriä viinilaa. Mustia. Ja ei pusseilla muuta tekee. tee. Mä vaan tapaan näitä täällä näitä. On kyllä, hitsi kun mä tapaan, on kyllä ihanan näköisiä, kun ne ui täällä. Ja Mitä? tää on yksi puhas Mustia pusseja. mustepusseja. Oota. Laitan nytkin valo. Mä rakennan tästä siistimän näköistä. Oho. Mä parasin seinästä läpi. Tää lattia voisi olla tätä puuta ja sitten seinät voisi olla kappaleesta. Kato mitä olisi, kun mulle mennessä tapahtua. Mä olin kävelemässä Oho. tästä tänne päin. Nyt kun joku löysi selkään, niin putoihin tuonne alas. Ei, kun tähän tulee tätä. No. Ui, älä hakka muualta. Tuolta blokkia. Vara. Ai, Ei! Häh? No niin. Kiitos. Harkkaa vaan toista. Ja sitten toinen sanoo kiitos. Kiitos. Oikeesti mä saatan kuolla kohta, kun mulla on aika paljon nälkä. Turukaa tänne. Mullakin on ihan oikeassa elämässäkin näitä. Ei ehkä käydä syömässä. Turukaa. No ei niin vielä. Älä nyt. Puuta aika saakka. Pystyttekö te käymään täällä hakemassa vähän roskia? Ei. Joo, tästä voi tulla kaatopaikka. Hyvä idea. Mut Toni, mulla on siellä chestistä pisti sinne kauheasti ovia, kun mä sain niitä jotenkin omituisesti. Joo, mä tiedän, Aina koska kun meillä oli se aina kun mä- Oxendope. Aina kun mä aukasin oven.
Mä toin tänne sen workbenchin, niin ei tarvitse tehdä uutta. Joo. Ja mä teen tänne uunin. Noin. Sulatusuuni. Siellä näköjään voi sulattaa raakaa naudanlihakin. Hyvä vitsi. Olipa hauskaa. Se on kova se kummeli, se mikä se oli Voi se. perhana rupes sataamaan. Oskuu, mä sain sulle sukat. No jee. Villatukat. No, Vessa. Apua. ei mun ukko kyllä kovin paljon muutu, jos mä Omena! Säkin Omena! Omena! Ui, Toni, mä löysin 3 omenaa. Ui, täällä on laavaa. Eiku, mikä syhii se? Sattaa. Mikä se hisee kriitti? Niin, täällä, niin kun sattaa, niin täällä on laavaa, niin se varmaan jotenkin sulle syhii se tyynästä. Toni, miten voi tehdä kultaisia omenoita? Netherissä pitää hakata zombie pigmenejä. Tai sitten craftata 1 kulta, niin tulee 9 semmoista pientä. Joo, 1 kulta ingotti. Oskuu, haluatko ruokaa? En Jaa. Kiitos. Ota varalta. Joo. Kiitos. Oot Mä että miten mä liikkuun näin hitaasti, mutta mä olin kyykyssä. Ota tosta vielä 1. Lolle. Toni, mä Paistan söin ne nämä kaikki. samalla. Joo. Toni, mä söin ne kaikki omenat. Joo. Mä käyn hakkaamassa lisää koaalia jostakin. Vai onko sulla kaali? On mulla 19. Laitapa uuniin. Täällä sattaa lunta. Voi. Voi pikku lumihiutaleita kohta kuolla. Kohuvat laava. Mä pistän tuon verran. Mä käyn tuolla Mä meidän tein. siinä entisessä kaivoksessa hakkaamassa tätä Joo. kaalia. Sillä on nyt 18 hiiltä. Joo. Miksei tämä soihtu vois vallaista silloin, kun jäis? Ihan tyhjä. Vähän hiiltä katosta. Tää näyttää ihan, että me ollaankin tämmöisessä kuplassa, kun tuo jotenkin sille jännästi menee. No kun mehän ollaankin kuplassa. Niin ollaan. Tää on muuten aika siisti tää meidän talo, koska tää on niinku tämmönen kivimöykky, joka on alhaalta tosi kapea ja sitten ylhäältä semmonen pallomainen. Niin. Oho. Hakkasi lattia. Eikö ookin hieno varastohuone? Heh. Joo. Lisää hiiltä pesään. Mä otan tältä etelä vähän pihveä. Joo, Ois siistiä, ja mä jos teen ois puuta. Eiku puulat. Ois siistiä, jos ois tehdä heittokirveet. Tämähän... Too much MV3. Eikö tuu? Ei, kun Black Ops. Niin. No ok. Silloin pitäisi Oo. kattoa tässä talossa, niin nämä valaistukset toimii paremmin. Mulla siis. Sattaa lunta näkee täältä. Täällä on tullut semmonen juttu, että gravelit ei tipu, vaikka ne on ilmassa. Joo. Tai ehkä en mä oo kattonut. Miten Tää näyttää gravelit sisältä. Tää näyttää sisältä ihan niinku pallolta. En No näe. tämähän on pallo. Niin onkin kyllä. Mä yritinkin tehdä tästä mahdollisimman palloa, että niinku... Oho! No ihan sama tullut tuohon nurkan. Ja Täällä sitten on siitä ei kolme. tuu pallo. Tehdäänkö me seinätkin? Seinät tulee Ei. koppalasta. Tehdäänkö me seinäkin? Ei. Ei. Kyllä se lattia riittää kuule ihan hyvin. Niin. Ette te mitään seiniä. Että... No ei me oikeastaan tarvittais. Skeletonit vaan ampuu seinistä. Me Ei vaan se muu. ihan mukavasti. Lenteris vaan joka puolelta nuolia, mä vaan täällä Olis muuten hyvä semmonen hirveä challenge, että talo jossa ei oo seiniä sitten. Siinä niinku pitää selviytyä. Talo, jossa on katto ja lattia. Tässä on lattiassa koalia. Jee. Toni, täällä on omena, haluatko? Oho, mä hakkasin tuosta vähän. No varalta. Mä en nyt tällä hetkellä. Tos. Jee.
Tulkaa käymään meidän mökissä jossakin vaiheessa. Kun mä en tiedä missä se on. Me Joni tänne Sethome. Joo. Mä voitais asuakin täällä, että voitte tulla kans tänne asumaan. Tulla on creepereitä ja kaikkia. Voisimme haastaa. No niin, Eikö mulla on näitä puita aika paljon mennyt? Essentiaatio ehkä tärkein plugiini. No shit. Jee. Nyt mullakin on homea sitaattu tänne. Mulla ei oo enää puut, mutta mä olen tekee kopleseita. Joo. Mä otan tän katon tosta irti. Toni, tuolla yhdessä paikassa on creeperi. Vois pistää se eteenpäin tai räjäyttää se. Tai hei, täällä on omena taas. Tänne olisi hyvä laittaa ikkunat, vähän olisi makian näköinen. Niinpä. Hakkamaan puuta vain. Niin muuten tänne tarvis oven tähän. Kling tähän. Ettei örkittu. Meillä Tähän on voitte hieno tuoda. varastorakennus. Mähän voin tulla hakkeen teiltä sieltä tää ikkuna. Zombi. Niin sä Menisit Täältä muista. Seskeliä. Talolla. Kyllä mä tiedän missä mä oon. Mä oon vanha tekijä, kato suunnistuksella. Mä tarvisin spidereita vielä vähän tapettavaksi. Ja antakaa meille muuten yksi ovi. Mä lähden käymään siellä. Mäkin tuun. Pomppu, pomppu, pomppu. Ai! Älä Mä riedä. pistin tänne taksoihtua ja täältä alkaa vaarallinen seutu. Tuo Mä oli pistin tähän Seleet, ikkunan. kuka kuoli äsken. Creeperi. Missä sä oot, herra Creeperi? Siellä sä olet. Älä räjähä. Älä räjähä. Jaksaa. Apua! Tuossa on tuossa vuori. Kuoliks se? Ota mua. Mä sain... Joo. Mä tappoin sen. Vähän mä oon perässä. Jee, mitä siinä on jäänyt? Kun mä voisin tehdä teidän teitä kohta. Niin vuoden päästä Karlulla on tarpeeksi komboita. No nyt. Me ollaan ihan lähellä teet. Mä tapaan Creeperi. Joo, mä juoksen pakkausta. Minä ja Creeperi. Ei, sä ja Vanuin. Ja täällä on teidän... Täältä voi alkaa teidän kaivos. Räjähti. Täältä vissiin alkaa teidän kaivos tuosta kohta. Me ollaan vissiin aika lähellä teitä. Me tarvittais mappi. Tuolla näkyy se meidän järvi vissiin. Lehmä, kuole. Muuten Kiitos. mä löysin luolan, tämmösen dungeonin. Täällä on koalia. ja Missä kaikkea. sä Joni oot? Juokse. Muuten teidän kaivoksen vieressä on yksi luola, ihan vieressä teidän kaivosta. Jaa. Et oo vissiin käynyt siellä on koali. Mulla ei oo hakku. Mä löysin sokeriruokaa, mutta en teidän taloa. On mulla tosi hyvä suunnistusvaisto. Lupa vastaan. Ei jaksa spawnia käyttää. Se on häksäämistä. Täällä on dirttiä. Täällä on se laavakohta, joku on käynyt täällä. Täällä on tavasta. Ruut mä pidän itelle. Mä pistän ruutit tänne. Ja mustekuksit. No hämähäkisillä mä en tarvi mihinkään. Ja Antakaa mulle hämäksi. Mä näen vettä. käy häkkeen tuolta chestistä. Saako koordinaatteja ostettiin. käyttää avuksi? Mä oon No niin, just mitä väärä. sä touhutat? Yhden oven. No kun mä en näe No, siellä aurinkoa. Sitten otetaan täältä. No Hei, missä teillä on se paikka, se, että paljon eläimiä? Hei, olisiko voitko antaa mulle lihaa? Jotain syömistä. Ota mä syötän Terve. omena. Mäkin löysin tänne ihan helposti. Mitä? Mä löysin oikeesti ihan aikuista oikeesti. Lol, teillä on hirveitä armoreita. Lihaa tänne. Ette sä. Mulla on ihan hirveänä lihaa. Osku antoi Mulla ei oo paljon enää. Kun mä Mulla söin on 2 mulla ja... No, Olipa herkullista lihaa. muitten sekka. Joo. Otetaan jossakin vaiheessa tämä modi. Se ihme mikä se on se. Tämä, että
Nyt se 12 preerille jäs. Niin tulee zombitkin sisälle. Oh. Mikä itse varasto tämäkin on? No varasto. Urpee durpoika. Urpee. No kyllä mä tiesin. Mä oon Mitä pompin tää on? Ei oo mitään. Mä teen kyllä haku itselle ja menen kattoon kaikki koaalipaikat, mitä mä oon löytänyt. Mä vaan pompin tässä samassa. Et oo käynyt edes niissä koaalipaikoissa, mitä mä löydän. Meillä on nappi sisään ja sitten painike laittaa siis ulos. Eikö meillä ole nappi ulos ja painike lähtee sisälle? Ei kun näin on parempi. Mä menin meidän talolle. Hei, ettikääpä kun seuratkaa mua, niin pääsette meidän talolle. Noniin, mä oon nyt. Ei kun mä menen noi koaalipaikat katsomaan. Niin nyt ollaan. Mä vaan katua tuolta yhtäkkiä. Kato tuota videoa. Toni minun! Mä vaan Kuka on hakkaan pöllinyt niitä. mun porsaan kyljykset? Minun! Minä oon. Mä menen hakkee, Toni mä oon löytänyt vaikka aika paljonkin täällä. Mä paistan seuraavaksi Iroa. Täällä on, Paista tuokin. Lol. Yksi vaivainen naudanliha. Mä teen uuden uunin, missä me paistetaan rautaa. Ne. Mm. Tai mulla on... Koska tulee huonon makuisia porkkanoita, ei kun mitään oo. Mä otan tuolta vähän itelle. Tää osuu. Hei mä löysin sikoa ja Toni tää sika tarkoittaa sitä, että täällä on muuallakin varmasti. Yksi sika. Muillekin varmasti katsoa. Jes, ja vielä 2 saa siitä liikaa. Mä hakken tuolta 2 saplingia noitten paikasta. Mä kasvatan meille hienoja puita. Mä paistan mukuillekin vielä, vaikka siinä on mitään järkeä. Olos. Kato, kun tuossa on jälkilämpö vielä vähän aikaa, niin hyvä Ei päästä. turha. Täällä on koalia ollut täällä meidän alla. Teillähän kannattaa... Teepä tortseja, että saadaan vähän valuu. Joo, mä löysin tosi ison koaalisuonin taas. Näitä aina löytyy joskus. Tuu jo. Täällä on hirveesti. Oota. Mä hakkaan nää kaikki. Nyt mä voin tehdä rauta lisää näitä. No niin, nyt lähetään takaisin. Mitä? Miksi takaisin? No sinne talolle. Minä en ainakaan jatka kaivamista, minä oon metsuri. Jaa, no sitten. Tuossa on nuo soihut merkitsee tätä vaara-alue. Ja täältä näkee hyvin mennä takaisin. Jee. Mä jo aika paljon tunnen tätä paikkaa, että tänne päin menneet, niin ihana löytää takaisin. Mä tein teille kypärän raudasta. Mulla on rautakypärä. Sana inhottava jossain singleplayerissä, niin joskus eksyy kauheasti sitten vituttaa ihan hirveästi. Ei löyä enää takaisin, kun niin pöliä. Pistä single player hommaksi. No niin, mutta Hei. mä haluan silti niin. Niin siksi multiplayer onkin parempi. Kannattaa Oho, mä löysin meidän maasta 39 koalia, vaikka sitä on vielä lisää aika paljonkin täällä. Oho. Vaikka sitä laittaa maasta. Joo, Toni, meillä on nyt aika paljon... paljon. Toni, meillä on nyt paljon tortseja. Jee. Täällä on Mulla- makiainen vuoro. 7. 20. Mulla on nyt 51 itsellä ja pistin 20 tonne yhteen chestiin tuossa. Ja täällä on vähän puita kasvanut tänne. Okei. Muuten Osku pölli meiltä tästä puita saa Niin, mutta otahan mä me. pistin takaisin Miksi? saplingit. Se on vähän. No hakkaa ekaksi puija, laittaa ne puut takaisin, laittaa siihen niitä Mäkin lehtiä. tein rautakypärää itelle. Joo, teillä on kaikkia rauta ja tämmöistä. Tuokaa sitä meillekin, kun tehdään ottaa... Lol, mä löin tosta. Ei kun me omitaan ne ihan sievästi. Näin.
Toni, eikö ne pitänyt olla, että me kaikki pelataan yhdessä, eikä sillä, että Osku ja Joni vaan kahdesta ja me täällä kahdesta? Niin, mutta siis kato, niin kuin me tuo eri materiaaleja eri paikoista. Nyt tarvitsee Milloin samassa tuota? paikassa kyyhöttää. No, täällä on aavikkokin ollut. Eikä ollut sitten ironinen aavikko. Täällä on lampi, joka on jäätynyt. Jee. Ihan lähellä tätä spawnia on tuo noin taiga. Elikkä puinen lumipaikka. Wow. Me käytinkin siellä ja me lähdettiin siitä pitemmälle. Niin vaan siis täällä niinku järven yli meidän paikka. Ai niin, mä unohdin pistää tuo oveen tuo. Ovi, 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 ovi. Ovi, ovi. Hei, tuolla on pumpkineitakin. Valmiiksi bossia varten. Tuokaapa niitä meille, niin me voidaan ruveta kasvattamaan niitä. Tuolla on mä järkevää. Mä rupesin hakuulla hakkaan puuta. Mitä lehmät tekee oikein puussa? Joni, eikö sä et osaa lentää? Ai jaa. Ja Kato jos lentää. menee sinne puuhun, niin ne ei tuu sieltä enää ikinä alas. Multa Tuli. Äsken tuli puusta lehmä alas. Kun sä hakkasit se alas. En mä hakannut sitä alas. Että Vaan mä pakotin sen sieltä alas. Hyvä, nuo lehet ei kuole. kuoleehan ne. No nyt Lehet ei kuole. Siis ne katuaa aina sieltä. Ja nyt ne katuaa. Jee, ne menee hajalle. Jee. Mä haluaisin tälleen. Ja tuli uudelle outo memory. mulla. Niin. Kyllä. Me tarvitaan 4 pumpkinia ja 5 sitä varten. Tai no, mä otan kaikki täältä, mä teen lumilkkoja. Me voitais laittaa niitä. Teen meidän talolle lempikkejä. Joo. Mä laitan. Osaako mikään mobi noin varastaa tavaraa chestistä? Ei. Onneksi. Vielä. Se olisikin vai? No voi Olisiko kohta se- tulla näitä, kato, Niin. niihin kylliin saattaa tulla semmosia tieffejä. Ja sitten ne vartijat, joita niihin tulee, niin voi hakata niistä aina. Kun niihin Nyt meillä tulee se- kasvaa puitakin täällä. Jee. Täällä on ihan sairaasti lehmiä. Mulla on varmaan 64 lihaa kohta. Lol. Missä sä oot? Joo, mulla on ihan kohta 64 lihaa. Täällä ihan lähellä meidän taloa. Ja tuolla on Flooding Island tosi korkealle. Katoppa tuonne, kato tuonne päin. Flooding Island tuolla. Ui! Jee! Mennään tuonne asumaan, joo. Lol. Ei Ei muuta. jaksa muuttaa heti. Täällä on taas possu. Tuonne tehdään Star Warsia aluksi, Toni. että siellä on lehmiä. Toni, Onko onko sulla se- nälkä? On! Toni, onko sulla... Pakko kyllä. Yhden verran. Olla. Miten ne on päässyt tuonne? Oi vitsi, Toni, täällä on hirvenä kaikkia possuja täällä, mä tapaan ne. Tikkaat, tikkaat, tikkaat. Tai sitten se enää Flooding Island. Ja yö tulee. Tikkaat. Siksi ne pitäisi laittaa vesiämpärille jotakin vettä. Niin. Mä ammussutan pihviä täällä, kun ei tarvitse olla. Laita sinne vettä, onko se lopuketju? Ei oo. Onkohan mulla ironia? 2 Jee, olen täällä. Ti. Onko sulla Mä tiputan lehmät alas. Joo, mä otan Ei. tätä varten. Tipuu lehmä. Oho, kuole. Tippuu vaan XPtä alas. Nyt täältä tippuu yksi lehmä. Täällä on lentäviä lehmiä. Lennä. Sinne Toni, ota tuosta yksi tommonen. Justiin se mun eteen putos Tää on muuten hyvä spawnipaikka. Täältä niinku silleen kaikkia eläinten spawni. Tänne voi spawnata joitakin. Ja Toni paistit se pihvi. Ja kohta sulle tippuu. Toni, otaatko sä tän pihvi? Tarviitko sä tän pihvi?
Mä lähden kotiin päin. Ota se pihvi. Mä paistan täällä nämä possun hyllyt. Mulla on jo 64 lihaa ja vähän päällä. Kyllä nyt kelpaa matkustaa maalle. Ja annat mulle 32. Joo. Sillä selviää varmaan Minecraftin 1 vuosi. Näin ei selviä. Niin. No 365. No, jää vaan paikalle ja ei syö sitä, niin kyllä sillä selviää. Menee semmosen blogin sisään, niin kyllä siinä selviäisi 365 Minecraftin päivä. Minä menen taas vaaralliselle seudulle. Vai jos tarvitsisi heti kaikessa selvitä, niin Heti näkyy spidereita ja zombeja ja kaikkia. Ja Toni, tää on aika paha paikka tää vaarallinen seutu, mikä No niin, anna mulle 2 nahkaa. mulla on monta kertaa lähtenyt Steamista yhteys. Mä oon täällä. Koko ajan. Paljon mulla on nahkaa? Mulla on 33 nahkaa. Apua, mulla on... Miten sä oot se täällä? Sä olit äsken siellä ylhäällä. Ai, mä kuolin! Anna mulle nyt 2 nahkaa. Mä annan sulle kaikki nahat, oota. Tuossa 26 nahkaa. Tuo se spideri, saakeli mitä tappaa. Nyt mä saan kaikki. Ostan sille. Miksi sä laitoit tänne hiiltä? Täällä on paistumassa turhaa kiveä. Sä oot. Voi. Täh? Sä oot. Ja en oo pistä hiiltä tähän yhtä. Tänne mä vaan pistän. Tänne. Jos mä nyt otan täältä rauhat pois ja laitan sinne lihaa. Mä otan puolet täältä lihoista. Tänne paistumaan. Mitä meidän pitäisi kaikkia erilaisia pikkuarkkuja, mitä me voitais varastoida? Kakka. Justi oli sanomassa itekin. Se on melko tylsä elämä. Justiinsa äkäinen elämä kamella. Okei. No, voitaisko me vaikka laittaa sinne mob dropit? Mä nyt on lihaa. No, Tuuppa sinne teidän talolle. oota mä tapaan tänne zombeja ja... Creeperi! Kirjoita kautta back. Oota mä hakkeen tavaraa. Kirjoita kautta back. Ota tuosta, Toni. Ota. Jee. Yeah. Pystytkö nää tekemään mulle sitä juttua, sitä niin? Vartaloarmori. Ei oo tarpeeksi nahkaa. Mulla on 1 nahka. Eikä mulla on vain 0 nahkaa. Mä käyn spaaveliin. Mä haluan armoria, koska mä tappelen kaikkien vittujen kanssa. Pystyttekö te mitenkään tekemään Täällä lihaa. pumpkin? Paha liha. Mulla on pumpkineita. Lol, mistä Ota ne kaikki siitä. lihat? Hei, mä haluan lihaa, mä haluan lihaa. Spider! Tuossa lihaa. Tuossa on lihaa. Mä vihaan Ja lihääkin. Lissäkin lihaa. Mä laitan meidän kaikki lihat tonne varastoon täällä. Täällä Mä näkyy tarvii meidän oikeesti varasto. paljon lihaa. Hei, kuka haluaa? Ottakaa omenoita tuossa. Ei, omenoita. Kattokaa, tulkaa tänne Oli varastoon, niin kauppa. näette nuo. Ja sä oot pöllinyt täältä kaikki pihvit. Mäkin tarvitsen pihveä nyt, kun mä antoin kaikki nuille. Mä otan tästä näin 5 pihviä. Hei, oota, mun pitää käydä vielä siellä spawnaa. Ottakaa täältä vähän tätä ironi. Toni, onko pakko kaikki viiä, mitä jos haluaisit itse tehdä vaikka jousperin, niin... Ruuat, mob, Ei grafi. tarvitsetteko te jouskarit tai lankaa? Mulla on 1 lanka. Onko? Joo, mä haluan 1 lanka. 1 lanka, jee. Nyt mä teen jouskariin. Yhdestä langasta mahtaa olla Ei, aika. mulla on 3, Ai. mulla on 3. Ja mulla on ollut jokin. Pihviä. Täällä on paljon pihviä. Jousi. Ei muuten, teettekö te sokeriruokoja? Ja mä teen tänne arku. Ja nyt tarvis, onko kellään nuolia? Mulla on itsellä vain 2 nuolta. Mulla on 1 nuoli. Saanko? Mulla on 2 nuolta. Joni, missä nää Joo, on? anna. Antakaa Täällä mulle meidän nuolia. paikalle. Jaa. Osku, saanko mä ne nuolit? En. Hieno. Mulla on vain 1. Hei, tuolla on spidereita. Osku, sähän voit tehdä tänne sen lyö nuo jonnekin kasvamaan nuo Ihan sokerit. mä vihaan oikeesti Spiderilta.
Mä tuon tänne kanssa. Onko teillä sokeriruokoja vielä? Toni, tuu auttaa äkkiä, apua. 4 sokeriruokaa. Onko auttamaan Anttia? Zombeja, koska mä haluan tehdä nuolia lisää. Näiltä ei saa featreet. Tuolla. Pitää sitten etsiä. Kanoja. Mä kuolin. Äkkiä mä haluan eläimellä mennä. Anna mun miekkaa ollenkaan, se bugittanut. Mä menen vähän kerran eläimellä. Eikö tätä miekan päätä näkyy oikeesti? Miten niin? Ai niin, miekalla vois suojatakin, mä unohdin. Toimiiko se suojaus aina? Ei. Eikö Kyllä se jouskarin paukkuu, jos ne suoraan siihen miekkaan lentää, mutta se on aika harvinaista. Mä Ei luuta. menen vähän dirtti. Mulla on 3 jouskarin paukkua. Saanko? Ja. Mä heitin oman miekan alas. Mä en oo niinku tämä, mikä se on, jouskarimies. On tämä Sitten kun Santeri taisteli. tulee, niin se on saman tien jouskarimies. Näks te? Ei se tuu. Minä oon jo. Niin, minä ei oon. ollut. Tai oikeastaan 2 jouskarimiestä ja 3 taisteli. Hyvä sille. Mä rupean rakentamaan meille pumpkin ja melonifarmia. Ettikääpä muuten Mä en- tuo Abandoned Midesaft. Mä en vielä käytä mun jouskarit. No niin, saako nuolen takaisin, jos sitten koskee siihen, kun sinä ampuu? Vai jos se osuu viholliseen? Tai sitten johonkin seinään. No jos se osuu seinään, niin silloin se pystyy hakemaan. Olisiko mihin sä laittat ne saplinitsit kasvamaan? En oo vielä mihinkään. Äätit Joo, paikkaa vai? Mä voin leikkiä vaan tällä Niin, tai no mä hakkin vettä tuolta aika kaukaa. Jee, avasi tietoikkuna. Tee lisää Ja lihaa. täällä on tätä. Tarvitsetteko te muuten nahkaa? Mä haluan armoreita. Mulla ei oo yhtään, kato kun mä metsästän. Mulla meni miekka rikki, mutta se bugitti sille, että ei tää mennytkään rikki. Se meni 3 kertaa rikki, että se meni rikki. Oikeesti mä tarvii armoria. Spider. Tonillakin on armoria. No mä tuon. Äkkiä tee sille, että mä vähän perus Minecraft. Eikö sä jaksa tuota erityismodia? Niin. Niinkö? Oikeesti armoria. Tulkaa tänne. No, minäpä tuon spawna. No niin, saat täältä armorit. Missä? Tässä. Oota. Mulla on vasta tuon verran, kun sä nyt mä just sen metsästän niitä, niin 9 lahkoa. kestää vielä vähän aikaa. Teekö sä jotakin kellaria sinne? Ei sä palat. Mikä on järkevin tehdä? Ei, mä en pääse. Jonni, mikä olisi järkevin tehdä 9 nahkasta? Tämä mahasui. Mä tuon kohta lisää, niin saat kaikki muutkin suojat. Täällä on niin paljon lehmiä. Tai tämmöstä lehmäaluetta. Joo, mä teen. Nahkatakki. Miksiköhän se on nahkatakki ja sitten niin kuin nää muut on sitten semmosia erilaisia. Mistähän se on takki? Niin, ja sitten ei voi olla niinku rautatakkia esimerkiksi, niin ihan tyhmä. Tai sitten se on vaan siistimmä niin erilaisuutta tässä pelissä vähän. Ei vitsi, tää näyttää rumalta nyt. Saat antaa Mutta palautetta. nyt tää muistuttaa mua silloin, kun me ihan ensimmäisen kerran pelattiin Minecraftia, niin siis se oli siistiä silloin. Niin kuin meillä oli se eka paikka ja piti opettaa kaikkea kraftaamaan, kun ne ei osannut tehdä mitään muuta kuin lyödä blokki. Niinpä. Ei pitää pohjassa. Okei, täällä on spidereita, onneksi niitä päivälläkin nyt. Näyttää vaan kun siitä. Mulla on 7 nahkaa, jee. Kohta on miljoona. Kuole! Tapaantus Nyt on kasvamassa nuo. Lehmä juoksee pakkoa, että juoksi kovin pitkälle. Ennen niitä lehmiä. Heikki luntaa. Ja mulla on 9 nahkaa. Chickeneitä. Ne on vammasta. Hei Antti, tarvitsetko sä näitä veathereita, jos sä teet niistä niitä yli? Joo. Jee. Kanoja. Creeperi. Creeperi. Mä pitää hoitaa varoen.
Pitäisikö käyttää jouskaria? Se räjähti tuossa. Tänne tuli nyt tän kanaspavenikin. Hei, kanoja. Joni Kyllä. sanoi, jos sä haluat pihviä, kun mulla on 64 kohta. Mulla on 46 Nyt raakaa pihviä. Hei, mä löysin kleitä. 46 ja Mä 64. löysin... No sitä löytyy meidän järven pohjojakin on ihan täynnä kleit. Ja 11 tätä mikä liekka onkaan tätä raakaa kanaa. Pori, ei kun niin kanaa, niin. Syökää kanaa. En syö. Jäätelöitäkin on 15. Eli näitä ihme, mitä liekka. Mikä Leivät. ihmeessä onko tää niin hirveenä pätkä? Hirveenä. Mä pätkin nyt enemmän entäsi niin, sillä modilla. Helppo modita Pistä kanssa. se modi takas. Se on silmillä Hiiri pätkä. ei kunnolla liiku nyt. No, sensitivity. 100 herkkyys miljoonalle. Kyllähän sitten liikkuu. Kato kun tää pätkivästi liikkuu tää muu. Mäpä katon striimi. Lalla, näyttää ihan vammaiselta kun liikutat hiirsi. Ketäisyys pitkä. Teillä on ironia täällä. Saanko mä käyttää rautaa? Vastaisittikohan meillä on sitä niinku 64 stakkia 64. Mun pitää asettaa äkkiä optifineitä. Joni, Näytän teille miten tuo... asennetaan optifineitä. Olready. Mä toin jo teille tätä näin. Ironia. Mihin? No ne justiinsa ne 7 ironia. Siis, ei kun tätä näin. Joo, mä Mitäs? tuun sitä ihan kohta lääkäriä. Mitä te käytätte siinä käyttöliittymän koossa? Mä käytän... Siis niitä kanaa, mitä Tavallista. sulukin. Joo, tavallinen on. Ja sitten, onko teillä... No mä oon täällä. Oot. Ja sitten... Nahka. Kiitos. Ja Ja veattele. sitten... Sulkia. Ja pihviä. Pihvejä, ihanaa. Eipä mulla muuta antaa. Ja nyt arvottaja. Katua vaan yhtäkkiä sieltä aina. Puolet pihveistä tänne. Tehdäänpä saappaat. Me ollaan striimattu nyt tunti. Oho. Guild Wars hullu, kun sun taustakuvakin on Guild Wars. No aiku ihan. Mäkin haluun sen Mä pelin. en kyllä housut. Nyt mulla puuttuu enää kypärä. Mä nyt housut ja kaikki jo. Kuuluu. Jai. Välillä kuuluu vammasti, kun kuuluu tosi hyvin, kun joku puhuu No ei me sille. radia. Ja sitten se yhtäkkiä alkaa pikkusen muuttumaan koko semmoiseksi rätiseväksi ääneksi. Nyt kuka vois mennä lapioimaan gravelia? Että sais piikiviä. Kaikki tehdään hiljaa. Apua, mä en näe enää. No, sä oot jo niin pöllinyt kaikki mun, tai pelien, Mitkä? lehmät. Tietenkin. Ne on paistumassa täällä. Ja kanatkin on Mutta kun pöllinyt. ei Nekin on ne paistumassa täällä. Toni, Mutta missä mä on otin kiviä? yhden kanan. Toni, onks kiviä täällä yhtään täällä? Ei oo vielä. Meillä on Pitäis hirveä ruokakauppa täällä. Pitää tehdä omat arvot ruualle. Lakittaa tuo. Saakeli kun pyörii 1 000 000 kertaa paremmin nyt. Aatko laittaa sen modi? Joo. Oi. Mutta nyt tää vaan kaatuu varmaan. Mä oon äsken laavassa. Jee. Petter Grass, mitä helkkaria? Mulla on näette ruohosivut on tälle vammaisesti. Kattokaa. Minkälaista? Striimiä. Oot. Ota kohta. Petter Crash. Miten se on niinku Petter Crash? Siis tätä Crashia. Lol. Miten on tommosia vihreitä? Se on niinku silleen, että... se Siistimästä ne. Tää on niinku pelkkää ruohoa. Niin, Mä mutta käyn sitten tietyltä keittiössä. sivuilta nousee. Ei, jos on tälle 2 blokkia. Mä käyn keittiössä. Joo. Epic Trickshot tuli tuossa äsken. Oskun keittiöseikkailut. Aina sillalla, että Oskun käy keittiössä. Tietenkin. Syökää kanaa. Missä on... Toni, sano jos levät gravelia, niin mä menen lapioimaan ihan täysiästi. Sanoiko, jos tarvitsette ruokaa, meillä on sitä ihan sairasti. Onko Joni löytänyt yhtään gravelia ja lapioinut sitä? Meidän talo on täynnä grabelia. No, lapioi mulle ei tuo sieltä, jos levät niitä. Oot.
niiden liikkeen. No minäpä lapioin tätä. Mä samalla muokkaan tän paremman näköiseksi. Tän meidän tunneli, josta mä kiivetän. Sanoppa ja sano, että löydetään yhden. Jee, löydy. Jee. Mitä? Oota. No, tulipa siljasta. Osku. Mä niin, Osku meni keittiö. Meidän varastorakennuksessa on päivitys nyt. Ja. Hui, lava. Peitetään. Joni lapioksesta. Joo. Täällä näkyy oikein ulos. Jos mä tuon teille tätä piikiveä, niin antakaa te meille lasia. Vaihtokaa. Toni, onks meillä lasi? Meidän pitäisi löytää aavikko. Meillä on täällä aavikko. Ihan vieressä. No täällä on kyllä... Ei, täällä älä. on Älä. Täällä. Veen pohoja. Miksi? No kun se näyttää surkealta sitten. Kato, me varmaan täytetäänkö pian tästä tämä alue. Tämä vesi tässä. Hei, olisiko olla lapio? Tästä kulmasta tuohon. Mä hän läpi. Entä jos mä kaivan tältä kauempaa? Kato, kun tuosta sä saat nyt ottaa tästä pian tämän hiekan täältä pohjoista. Kaikki mitä sä tarvitset, niin tästä pohjoista. Ekaksi tyhjennetään vaan täältä sitten. Ja niin mullakin on gravelia. Joo, laita kaikki gravelli tähän maahan ja hakataan sitä lapiolla. Tuottako te mulle noin? Joo, mulla on jo 5 piikiveä sulle. Ja hän sairasti graveli. Me hakataan tää valmiiksi. Ja niin teet tarvenia. Ja siitäkö sitten? Ja sitten kun... Muuten nyt ei oo... Hajotappa siitä pohjasta. Joo, kato, vammaisen näköistä. Tikki. Antti, täältä... Aatapa täyttämään tää järvi. Tai Katoppa, tää jännä. alue, joka on ympyröity. Ai tämä niinku tästä. Tulee piikille tosi Tuo paljon. vesi tässä näin. Okei, mulla ei oo vaan paljon. Eikö on mulla... Kato, sä voit niinku kaivat tuolta pohjasta. Mä kaivan samalla tää Sitten lumi. laittaa ne joo. tähän uudelle. Me saadaan lumiukkovartijoita meille. Olisiko voiko tehdä äkkiä aitauksia lumiukkoille? Ne saa asua siellä aitauksessa. Ne voi aina tönniä niitä zombeja kauemmas. Kun me mennään täältä ulos. Mä teen aita. Joo, ja mä teen graveltornia ja hakkaan täältä alas. Paljon saa Antti tarvitse tätä piikkipeä? Aika paljon. Mulla on 15 höyhentä. Mitä vitsi? Mä tekin tikkaita. Mitä? Hei! Järkeä. Mulla on 47 tikkaa. Tikaasta, tai miten se nyt sanoo. Mitä On paha vitsiä? ääni. Mä tein tikkaita. Mä tein Ota tuosta. En mä tarvitse niitä vielä. Sä voit tehdä teidän muuta nyt tuonne ihmepaikkaiselle leijuvalle saarelle. Tai oikeastaan mene sinne leijuvalle saarelle ja sitten laita sieltä vesivana, niin siitä aina pääsee sitten. Joo. Mihin suuntaan piti mennä? Tuonne päin. Sinne suuntaan minne aurinko laskee, niin siitä vasemmalle. Eli Elikkä... Tuonne. Noin. eli meidän talosta kun tuut ovesta niin oikealle. Me täällä kerätään meidän omasta rannasta kaikki hiekkat, ei. Tuolla. Mä voin nyt tuoda teille tätä piikiviä 14 kappaletta. Mulla on sitä lisää tulossa, mutta tässä nyt vähän aluksi.
Oh jee. Ja sitten vaan tekemään nuoli. Joni, pystytkö nää auttamaan tämän täyttämisessä? Saat kaivot tästä kaiken hiekan, kunhan vaan laitat sen tilalle dirttiä. XD. Kattakaa. Mä saivasin pumpkini. Kattakaa. Siis... Mä sain pumpkinin takas tästä lumiukosta. Mä sain pumpkinin takas tästä Laitko lumiukosta. se kävelemään, niin saadaan ilmasta lunta. Siinä teillä lunta vähän tänne tavallisenkin maahan. Laittakaa se onkin aisauksen, niin saatte lunta. Mä on 61 nuolta aika hyvin. Mä tein niitä vähän. Eli Joni, sä et menettänyt Saari. yhtään pumpkinia tuossa. Eikö tästä oikeesti tarvitsekaan menettää? Menetitkö nää? En. Haluan mä tapan sen tällä joskaan. Kattokaa, mä rakennan uudelleen toimiskohan. Älä vielä. Oho, tää on villa. Jos sen alapuolella pystyy sitä hakkaamaan sitä lunta, niin sitä saa loputtomia siitä. Oottakaa. Kattakaapa, mä teen uuden lunkin. Lumipalloja. Onko lumipallot äkäisiä sille? Kattakaapa. Mä vissiin saan taas tän pumpkinin takas. Tulkakaa. Joo. Joo.